No niin, käsienpesu ja käsihygienia on tärkeää, kun tehdään kotisiivousta ja kaikessa muussakin. Mä näytän nyt, miten se oikeaoppisesti tehdään. Eli mä otin sormukset ja kellon pois ja sen jälkeen mä aukasen hanan, kastelen kädet. Sen jälkeen otan saippua ja saippuoin kämmen selät. Sen jälkeen kämmenet. Muistan pestä sormien välit hyvin, peukalot, ranteet ja sen jälkeen sitten avaan hanan ja pesen kädet huolellisesti vedellä. Puhtelen sen kaiken saippuan pois ja kun kädet on pesty, niin kuivaan kädet käsipaperilla ja sammutan sillä käsipaperilla sitten myöskin hanan, eli en koske niillä puhtailla käsillä sitten enää hanaan. Ja nyt mä näytän sen sitten varsinaisesti, miten se tapahtuu. Eli aukasen hanan ja kastelen vähän käsiä. Otan saippua ja pesen kämmenet, sormien välit, sormen päät, kämmen selät ja täältä kämmenistä, ranteet ja vielä peukalot. No niin, eli nyt on sun vuoro ensin kuivaharjoitella, eli kerro mulle, miten käsienpesu tapahtuu ja sitten näytät mulle tässä oikeasti, kuinka sä peset kädet oikeaoppisesti. Ja nyt sä selostat. Ensin avataan hana, kastellaan kädet, suljetaan hana, otetaan vähän saippua, käydään kämmenselät, kämmenet, sormien välit, peukalot, ranteet läpi, avataan hana, puhdellaan huolellisesti, otetaan vähän paperia, suljetaan hana ja kuivataan kädet. Joo. Nyt pesen kädet oikeasti. Joo. Saippua, kämmenet, sormien välit, kämmenselät, ranteet, peukalot, sormien päät, avaan hanan.